No niin, hyvät ystävät, naapurit, entiset naapurit, nykyiset naapurit, kaikki te, jotka tulitte tänne ja kuulitte kutsua. Mä toivotan teitä tervetulleeksi Virkkalan perinneseuran nimissä. Ja Asko Virkkala varapuheenjohtajana varmaan yhtyy näihin toivotuksiin. Mä kerron tästä projektista, tästä talosta vähän enemmän tämän tilaisuuden jälkeen, mutta hoidetaan ensin kunnialla ja asiallisesti tämä kodin siunaus Raimo Asporsin johdolla. Tosiaan oikein mukava, että teitä on paljon. Ennen muuta, että pitkämatkalaiset, meidän vähäkyröläiset ystävämme tässä näin, no, he kaikki ihmettelevät, ketä tässä on. Minä haluan heidät ihan vartavasti esitellä, koska heidän mummonsa, tai niin kuin he sanovat, mummansa Matilla Virkkala on syntynyt tässä talossa. Ja sen takia niin kuin he ovat tänne lämpimästi tervetulleita. Ja he ovat tuoneet tänne perintökalleuksia, niin kuin Amerikan arkun muun muassa, jolla Matilda matkusti tuolta Amerikasta sitten takaisin 1906 mentyä sillä vähäkyröläisen Myntin kanssa. Mikä se? Jaakko Myntin kanssa näin. Anteeksi, mä en ole Tauno ja Jaakko. Ja mutta siitä sitten enemmän myöhemminkin, ja ehkä Marja-Leena Myntti voisi kertoakin, jos joku taas kiinnostaa tästä sukuhaarasta enemmänkin tietää. Mutta ei ruveta pidemmälle kertomaan tässä vaiheessa. Täällä on aika lämmin. Jos haluaa jäähdytellä, niin voi mennä portaille tai ulos. Ja ulkohuone on tuo keskimmäinen keltainen ovi tuossa naapurihuoneistossa. Että täällä ei ole sitten mitään mukavuuslaitoksia, mutta kun yksi hana, josta tulee kylmää vettä. Mutta kahvia tulette saamaan ja toivottavasti nautitte tästä tilaisuudesta ja tästä ihanasta kesäillasta muutenkin. Tervetuloa, ole hyvä. Kiitos Pekka. Alkuvirtenä on virsi 462. 462. Soi kunniaksi luoja. Kaiken hyvän tuojan
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Hyvät ystävät, olemme kokoontuneet juhlatilaisuuteen, kun Kraatarin talo aloittaa uudelleen toimintansa. On tapahtunut paljon ja rakentavaa tämän historiallisen talon kohdalla viime vuosina ja kuukausina. Pirkkalan perinneseuraan piirissä työskentelevät ovat aikaansaaneet todella merkittävää. Voisi sanoa suoranaisen ihmeen. Ensinnäkin se, että talon siirtämiseen saatiin lupa, vaati perinneseuran puitteissa työskenteleviltä viisautta ja voimia. Välistä yli voimien menevää kristillistä oveluutta. Ennen muuta neuvottelutaitoa, kärsivällisyyttä ja aikaa. Siirtoluvan sekä muiden viranomaisanomusten ja lupien jälkeen oli edessä toinen mittava työsarka. Kraatarin talon kunnostaminen asiantuntijoiden ja lukuisten vapaaehtoisten voimin. Kun vierailin täällä huhtikuun loppupuolella, kunnostustyöt olivat jo pitkällä ja rohkenimme suunnitella käyttöön siunaamispäivää. Kun Kraatarin talo aikanaan pystytettiin Varilan tien varteen, elettiin vuotta 1868. Monet vaikeat vuodet olivat takana päin. Kylmyys ja halla olivat vieneet viljasadon. Esimerkiksi pari vuotta aikaisemmin, eli vuonna 1866, Verhojoki oli Vilkkalan kylän kohdalla vielä jäässä juhannuksen aikoina. Ja seuraava vuosi oli myös vaikea. Ja kun päästiin vuoden 1868 puolelle, kunnan lainamakasiinin viljavarat olivat tyhjentyneet. Elämisen mahdollisuudet olivat vähäiset. Mutta pian ilman ala parani. Saatiin uutta siemenviljaa valtiovallan taholta. Ja kasvu tuotti runsaa hedelmän. Kraatarin taloon ja sen tupaan, uskon näin, on vuosikymmeniä aikana astellut monta kiitollista kulkijaa. Muistelee vaikeita aikoja ja katselemme elämänmyönteisin silmin eteenpäin. Täällä on saanut purkaa tuntojaan ja täältä on lähdetty taitavien käsien saattelemina arkiseen työhön ja lukuisiin juhlatilaisuuksiin. Mitä kaikkea tämä Kraatarin talo voisikaan todella kertoa, jos sen puitteet osaisivat puhua? Ainakin yksi seikka on varma. Tämä paikka on tuonut tänne ihmisiä, jotka ovat tarvinneet Kraatarin taitavan työntekijäapua. Tänään tämä Kraatarin talo otetaan uudelleen käyttöön. Pyydämme siunausta ja varjelusta kaikille, jotka täällä työskentelevät ja tänne saapuvat. Kaikkivaltias Jumala on antanut luomakunnan vastuulliseen hallintaamme. Työllä hankimme toimeentuloa itsellemme ja yhteiseksi hyväksi. Sekä harrastuksilla virkistystä, uusia voimia ja ystäviä. Meidät on kutsuttu toimimaan Jumalan kunniaksi ja lähimmäistemme parhaaksi. Psalmissa 8 Jumalan johdatukseen luottava lausuu. Herra, meidän Jumalamme, kuinka suuri onkaan sinun nimesi maan päällä. Se julistaa sinun taivaallista kirkkauttasi. Kun minä katselen taivasta sinun kättesi työtä, kuuta ja tähtiä, jotka olet asettanut paikoilleen, mikä on ihminen?
Kuitenkin sinä häntä muistat, mikä on ihmislapsi. Kuitenkin pidät hänestä huolen. Sinä teit hänestä lähes kaltaisesi olennon, seppelöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänet hallitsemaan luotujasi, asetit kaiken hänen valtaansa. Herra, meidän Jumalamme, suuri on sinun nimesi kautta koko maailman. Aamen. Nouskaamme kuulemaan Raamatun pyhää sanaa. Roomalaiskirjeessä 12. luvussa sanotaan näin. Meillä on saamamme armon mukaan erilaisia armolahjoja. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä on uskoa. Palvelutehtävän saanut palvelkoon, opetustehtävän saanut opettakoon, rohkaisemaan lahjan saanut rohkaiskoon. Joka antaa omastaan, antakoon pyyteettömästi, joka johtaa, johtakoon tarmokkaasti, joka auttaa köyhiä, auttakoon iloisin mieli. Olkoon rakkautenne vilpitöntä, vihatkaa pahaa, pysykää kiinni hyvässä, osoittakaa toisinne lämmintä veljesrakkautta, kunnioittakaa kilvan toinen toistanne. Älkää olko velttoja, olkaa innokkaita, palkoon teissä hengen tuli, palvelkaa Herraa, toivokaa ja iloitkaa, ahdingossa olkaa kestäviä, rukoilkaa hellittämättä. Joka puhuu, puhukoon Jumalan antamin sanoin, ja joka palvelee, palvelkoon voimalla, jonka Jumala antaa, jotta Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Aamen. Jumala on antanut luomakunnan ihmisen vastuulliseen hallintaan. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kaikki, jotka täällä Kraatarin talossa työskentelevät ja täällä vierailevat. Aamen. Olkaa hyvät ja istukaa. 3 paikkaa ihan edessä. Virsi 342. Ihanaa on ylistää sinua, Jumala. Amen.
Jumalamme ja luojamme, sinun varassasi me elämme. Siunaa kaikkia, jotka työskentelevät ja toimivat tässä talossa. Anna heille viisautta ja taitoa hoitaa tehtävänsä. Anna yhteistyöhenkiä, työn ilo. Siunaa koko heidän elämänsä. Auta ja lohduta heitä vaikeuksien kohdatessa. Siunaa myös kaikkia niitä, joita täällä palvellaan. Auta meitä tukemaan niitä, joilla on hätää ja puutetta. Sinua kaiken hyvän lahjoittajaa, me kiitämme ja ylistämme nyt ja aina Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Rukoilkaamme yhdessä, niin kuin vapahtajamme on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Virsi 581. 581. Kiitos Jumalamme, kun annoit kauniin maan. Kiitos Raimo.
mehän ollaan Raimon kanssa koulukavereita, että tämä sujuu oikein hienosti. Ja olet käytettävissä vielä, vaikka olet ilmeisesti eläkkeellä, vaikka sitä ei uskoisi. Ikä loppu. Joo, ei sitä oikein uskoisi. Täällä on monta muutakin Kaustisella semmoisia, että ei uskoisi, että on eläkkeellä. Yksi niistä istuu tuossa takanurkalla, mutta mä en hänen nimensä sano vielä. Hän on niin vaatimaton. Mistä päästä mä aloittaisin? Mä voisin puhua teille 3 tuntia vähintään, ehkä enempäkin. Ja jos loppuu sanat, niin mä sitten siteraan itseäni, eli luen Ilmari Virkkalan elämäkertaa. Mutta en nyt tee sitä, enkä pilaa iltaa. Mutta kerro jotakin semmoista, mikä teidän täytyy tietää tästä, tai jotain, joka jää teille mieleen toivon mukaan tästä illasta. Muutakin kuin tämä koskettava hetki äskettäin. Tämä on pitkäaikainen haave oli tehdä tämä projekti. Ja se on tosiaan, niin kuin Raimo viittasi, aikamoisen työn tulos. Mutta mä en käy sitä ensin läpi, vaan kerron sen, että mitä tässä nyt, miten me haluttiin tämä tehdä. Ja tässä oli mukana tosiaan niin kuin Virkkalan perheseuran ihmisiä, Asko ja Kai esimerkiksi tuolta vanhasta talosta. Ja siskoni Kaisa-Leena on nähnyt paljon vaivaa myöskin tämän sisuttamisen suhteen. Ja tällä niin kuin ideaporukalla, Virkkala Hannu siihen lisäksi, niin on oltu siinä niin kuin mukana. Ja tässä niin kuin, mä ajattelin niin, että tämä on niin kuin museo, koska meillä edellytettiin ihan lähtökohtaisesti, saatiin täällä lupaa, niin pitää olla semmoinen, että tämä on kaikkien kanssa ulottuvissa. Tänne voi pyytää pientä pääsymaksua, mutta kuitenkin, että tämä pitää olla kaikkien käytettävissä. Ja että tämä ei ole kenenkään yksityiskoti eikä niin kuin kesämökki. Niin, sitten mä ajattelin, että vaikka tämä on niin kuin museaalinen rakennus ja suojelukohde, niin mä halusin, että täällä ei missään lue, että tässä Esteri Virkkalan kuva, vaan eikä missään muussakaan. Että tässä on kello, joka on vuodelta 1804. Se on varmaankin tämä talon vanhin esine, joka löytyi onnellisesti tuolta erään sukulaisen vintistä 40 vuoden tauon jälkeen. Ja kun vietiin se korjattavaksi, niin kelloseppä sanoi, että hän on ikään nähnyt näin vanhaa kelloa, tätä laatua. Ja se toimii ja hän pani sen kuntoon. Ja niin kuin huomaatte, se tikittää. Se näyttää väärää, mutta älkää välttäkö sitä. Se pitää käydä niin usein vetämässä, että me emme keritä. Joka toinen päivä vetää, niin kuin Annikki varmaan muistaa. No niin, eli tämä on niin kuin koti. Tai niin kuin ihan kuin tästä olisi lähdetty just, kun tänne tulee. Ja tai kello tikittää, että missähän se kraatari on tai missähän se on se mummu. Eli tämä on niin kuin sellainen koti, eikä museo sillä tavalla. Mutta tämä on jokaisen kamari ja jokainen tila viestittää jostakin aikakaudesta. Ja täältä lähtee niin kuin vanhin historia tästä kamarista, jota me kutsumme siniseksi kamariksi. Ja kaikissa kamareissa on tapettikerrostumat. Ja tuolla näette yhden taulun tuolla oven päällä. Ja jokaisessa kamarissa on vanhoista tapeteista leikattu näytteitä ja yritetty löytää sen aikakauden, mitä nyt haluttu tässä viestittää, niin sitä kuvaavat tapetit. Ja tämä sininen tapetti löytyi 1889, on ilmeisesti tapetti pantu kirsiseinän vasten, koska siinä vieressä oli liimattu siihen viereen oululainen kaikulehti vuodelta 1889. Ja silloin tässä talossa on asunut Leena-Kaisa ja Joonas Virkkala perheinen. Ja siitä pieni episodi. Mä otan vähän juotavaa. Eli tässä huoneessa voitte niin kuin tuulahduksen Amerikasta. Silloinhan Kaustiselta lähdettiin paljon Amerikkaan. Ja varmaankin nälkävuodet oli osana siinä niin kuin taustalla. Ja niin Leena-Kaisa ja Joonas, joka oli karvarin ammattinharjoittaja kraatarilla, niin ja Leena-Kaisa taas sitten Elias Virkkalan vanhin tytär. Niin he lähtivät, ensin Joonas, vanhimman poikansa tuli pian perässä ja lähettivät rahaperheelle ja sitten vähitellen koko perhe lähti Amerikkaan. Ja sitten kuinka ollakaan, niin tämä Leena-Kaisan nuorempi veli Juho
oli mennyt Amerikkaan myöskin siinä 1881 tai jotain sitä luokkaa, sitä ei ihan varmuutta milloin. Ja hän sieltä tienasi raatarin hommissaan jonkun sen pesämunan. Ja hän tuli takaisin sieltä ja osti sisareltaan tämän talon. Ja silloin alkoi tämä kraatarien kausi. Karvarien kausi loppui Joonas ja Leena-Kaisan myötä ja kraatarit jatkuivat. Ja Juho oli sitten se, joka niin kuin loi sen kraatarin ammattikunnan ja tunnelman tänne. Ja Juhon singeri on tuolla toisessa kamarissa. Juho toi sen Amerikasta, hän oli ostanut sen sieltä ja se oli varmasti ensimmäisiä koko Suomessa tämmöisiä polkumasinoita, jonka hän toi. Ja sillä masinalla aika monet muutkin oppivat ja kävivät opettelemassa kraatarin ammattia. Ja Juho oli naimisissa Anna-Liisa Kentalan kanssa, ja Anna-Liisa ilmeisesti on ihan syntynyt näillä sijoilla tässä Finnillä. Ja Anna-Liisa oli Kuorikoskien sukua äitinsä puolelta, tämän voimamies Matti Kentalan tytär, jotka on lukenut Kaustisen historiaa, niin siellä kerrotaan semmoista voimamies Matti Kentalasta, joka ui Perhojoen yli niin, että 3 miestä oli selässä. Tai sehän kantoi Perhojoen yli hevosensa, kun hevonen ei jaksanut vetää niin, rankakuormaa, niin se kantoi hevosensa ja sitten veti kuormaan. Matilla oli aika paljon voimaa ja Anna-Liisa oli tämmöinen tuhti mummu. Että ehkä pitää paikkaansa, mutta nämä on legendoja, mutta niitähän on tuolla Kaustisen historiassa paljonkin tarjolla. No joo, tämmöinen pariskunta täällä sitten rupesi perhettä perustamaan ja ensimmäisenä syntyi Ilmari Virkkala ja se oli 1890. Ja sitten siitä 5 vuotta Otto Virkkala. Ja valitettavasti tästä perheestä vain nämä elivät aikuisikään. Sen sijaan muut nuoremmat lapset, joista tuossa kuvassa, joka on tuolla kanttorin takana, voitko nostaa sitä kuvaa vaikka sieltä ja vilauttele? Kyllä. Se on vanhin kuva 1906 ehkä otettu tässä kraatarin pihasta, niin siinä tämä neljä nuorta pikkusta kaunista lasta, kaikki menehtyvät keuhkotautiin sitten valitettavasti. Muun muassa tämä Esteri, joka eli vain 4-vuotiaaksi. Samaten Väinö taisi olla 16-vuotias ja nämä toiset vielä nuorempia. Se oli siihen aikaan aika moinen vitsaus se keuhkotauti. No joo, sitten Juho ja Anna-Liisa jatkoivat elämänsä ja Juho kuoli 26 ja Ilmari, joka oli silloin jo taiteilija, niin teki tämän kipsivaloksen ja siitä valoi sitten pronssisen kohokuvan, joka sijoitettiin hänen karenittiseen hautapaateensa, joka on tuossa Holminen hautausmaalla. Ja mä en ole Kaustisella toista hauta nähnyt, jossa on tämmöinen korkokuva. Eikö se ole ainoa varmasti? Ei ole kovin yleistä. Erittäin taitavasti tehty. Ja Ilmarihan oli tosiaan lähtenyt Kaustiselta 1913. Hän kävi Kokkolan yhteiskoulua, jätti vähän kesken se ja lähti sitten opiskelemaan. Mutta tähän kraatariin liittyviä tarinoita tallettui niin paljon Ilmarin kautta, koska hän oli hyvin kirjallinen hahmo ja teki kaikenlaisia muistiinpanoja, kirjoitti Keski-Pohjanmaahan, lähetti kirjeitä sukulaisille ja niin poispäin. Niin Ilmarin tarinoita on aika paljon ja minä pystyin käyttämään, kun kirjoitin tämän elämäkertansa. Ilmarihan kertoi muun muassa, hänen kuvansa on tuolla nuoruuden kuvansa, Eeron nelimarkan maalaus tai piirros on siellä ja sitten se toinen kuva on Ilmari on tuosta kraatarin pihasta sieltä vanhalta paikalta 1913 tehnyt sen. Ja siinä Ilmarin nuoruuden valokuva. Hän kertoo muun muassa siitä, kuinka hän istuskeli tuossa hän määritteli tuossa nurkassa, hänellä oli peti siellä ja hän katteli aamulla, kun naiset tuli navettatöistä ja kuivatteli märkiä hameita ja takapuoli on tuossa takaäärellä. Hän niin kuin hyvin eloisasti kuvasi siitä asioita ja odotti, että äiti tarjoaa jotain aamuruokaa. Ja niin poispäin. Hän kertoo yläkerran kummituksesta muun muassa yhdessä kirjeessä, jonka hän lähetti näiden henkilöiden tälle isoäidille.
mummallensa, niin että kuka se oli se kummitus, että kuka se oli alun perin ollut. Ja hän päättelee, että se on ollut joku, joka on ollut kenkien kanssa tekemissä. No me niin kun tänne hankittiin se kummitus, että kun käytte yläkerrassa, niin näette hänet sitten siellä. Ja niin poispäin. Eli Ilmari antoi paljon tämmöisiä niin kuin tarinoita tähän, vaikka hän tietenkin hänen päätyönsä oli hautausmaiden suunnittelu ja sankarimaina ja patsaat, ja jossa hän oli Suomen ura-uutava taiteilija ja teki suuren päivätyön. Hän piirsi hautausmaita, hän kiersi Suomen hautausmaita, hän sanoi itse, että hän on käynyt kaikilla hautausmailla. Polkupyörällä kulki ympäri Suomen 30-luvulla, 40-luvulla ja 50-luvulla. Hänestä kannattaa kyllä niin kuin lukea. Hän muun muassa kertoo, että hän 1 miljoonan ihmisen niin kuin nimet on kirjoittanut semmoisen, että kun museovirastossa on hänen kaikki piirustukset tallessa. Mä kävin niitä katsomassa, se on 1400 piirustusta, jotka oli tämmöisiä pöydän kokoisia valtavia ja käsitettyjä. Ja niissä on kuvia, tämmöisiä hautausmaiden kuvia, jossa hän on yksittäiset haudat merkannut, numero 43, Matti Matikainen. Ja niin kuin, tämmöisiä niin kuin tehnyt jokaiselle niin kuin suomalaiselle seurakunnille, tämmöisiä niin kuin suunnitelmia. Ja niin kuin hänen palava halunsa tehdä tätä niin työtä ja lähti siitä, että kirjailija Mailla Talvio, jonka puoliso oli Ilmari hyvä tuttu, oli puhunut Ilmarille, että Italian suurlähettiläs oli käynyt Suomessa ja sanonut, että missään hän ei ole nähnyt niin huonosti hoidettuja hautausmaita kuin Suomessa. Että tähän pitää saada parannus. Ja niin nämä kaksi yhdistivät voimansa ja lähtivät sitten tekemään sitä työtä. Ja se työ sitten kantoi hedelmää. Että tämmöinen pieni poikkeus siihen Ilmarin, tai hyppäys Ilmarin elämäntyöhön, josta voi puhua vaikka kuinka pitkään. Mutta Ilmari, minun vaarini ja Annikin isä, sitten teki elämäntyössä tuossa huoneessa ja jatkoi Juhon perintöä. Juho kuoli siis 26 ja Otto oli syntynyt 1895 ja Otto tuli Kraatarossi niin kauan kuin melkein varmaan loppuun saakka. Että sitten viimeisenä vuosina hän voimat heikkeli ja hän sairastui ja kuoli 66. Ja Pettansa kanssa tässä asui ja näitä lapsiahan oli sitten tässä 6, josta yksi Annikin nuorempi tai vanhempi Annikin niminen sisko kuoli nuorena, mutta muuthan eli pitkän vaiherikkaan elämän ja Annikki on sitten viimeisenä niin kantamassa tätä sukupolven soihtua mukanansa. Annikki asuu Evijärvellä, mutta he muuttivat tästä sitten Matin kanssa ja Teemun ja Jukan kanssa, jotka olivat pieniä, niin tästä sitten 68. Ja sitten tämä talo jäi tyhjäksi ja Petta-mummu muutti äitin luo tuohon Puhjoon luomaan. Ja sitten Kraatalla käytiin vaan niin kuin joskus kesällä, silloin tällä festivaalivieraat saattoi nukkua. Ja tämä pysyi jonkunlaisessa kunnossa siinä tuonne 80-luvulle saakka, kunnes sitten vähän äiti ja monen muunkin ote herpaantui ja täällä rupesi käymään kutsumattomia vieraita ja sanotaan niin hyppään niin kuin monta kärsimysten vuotta ohi tästä ja puhun vaan siitä, missä kunnossa me Askon kanssa, kun astuttiin tänne sisälle 2014, niin sitten tämä oli hävityksen kauhistus, että täällä oli kaikki ikkunat suurin piirtein rikottu. Siinä näkyy. Ja niitä kuvia löytyisi vaikka kuinka paljon. Se on niin kuin ikävä historia. Ja oli tussilla pistetty seiniin joka paikkaan ja tavarat sikin soki ja niin poispäin. Ja pahinta oli tietysti, että katto oli mennyt kaatunut koivun ja lyönyt reijän huopakattoon ja sieltä oli tuolta 2 metriä tuota katto oli niin kuin alas ja samaten lattia. Minäkin humpsasin siitä läpi, että sairastin kuukauden sen takia, kun laho lattia oli siitä. No niin, no se siitä, mutta me saatiin
Ja mä kysyn, tässä on niin kuin luoja suonut niin monta hyvää sattumaa ja monta ihmistä tähän projektiin, että sitä ei varmaan kaikkia muista sanoa, mutta ensimmäisen oli Kalliosen Seppo Halsualta, joka mä kutsuin tänne, kun hänestä puhutaan tämmöinen hiisirakentamislegenda. Ja hän todella on semmoinen samanimainen legenda ja Seppo tuli tähän ja katseli sitä kauheutta ja hän sanoi, että mä kysyin, että mä en lähde tähän, jos sä oot sitä mieltä, että tästä ei tule mitään. No mikä tässä, minä vaihan tuohon pari hiirtä, kyllähän tästä hyvää tulee. Ja sitten hän, no sitoudut, kun lyötiin kättä päälle, että kyllä, hän sitoutuu. Ja Seppo rupesi antaa meille vähän neuvoja ja tuli itse mukaan ja teki tässä aivan ihmeellisiä tekoja. Ja monesta vaiheessa meinasi niin Mikolta ja monelta muultakin usko loppua, kun tuossa oli takan kohdalla muun muassa seinässä niin valtava muurahaispesä, joka oli ja muurahaiset oli syönyt hirveät ihan, että oliko korppua tuossa niin pitkältä matkalta. Ja se paljastui vasta siinä, kun oltiin jo pitkällä. Ja niin poispäin. Ja Seppo vain vaihteli irsiä ja nauriskeli, ettei tässä mitään hätää. Ja tässä on niin monta vaihetta, josta Asko ja Mikko ja kumppanit voisi kertoa vaikka kuinka paljon. Mutta tosiaan lupa saatiin siirtää viime vuoden kesäkuun viimeisinä päivinä, eli kohta tulee vuosi. Meni kuukausi valitusaikaa. Me aloitettiin elokuussa työt. Varsinaisesti työt tässä oltiin pikkusen otettu varaslähtöön. Saatiin paitsi lupa, niin rahoitus Pirityiseltä, se päärahoitus, eli tätä EU-liidertukea. Ja tehtiin budjetit ja saatiin ne päätökset ja syyskuun 2. päivä pistettiin tämä kehikko lavetille ja siirrettiin Varjossa tähän. Ja sitten ruvettiin touhuun. Onneksi oli niin kuin hirveän kuiva ja kaunis syksy, että se oli ilman kattoa tässä kuukauden päivät ja me sitä sitten pistettiin kuntoon ja valmisteltiin ja saatiin katto päälle sitten pahimmoiksi sopivasti ennen kuin rupesi satamaan. Ja sitten ruvettiin siellä katoalla toimimaan ja varmasti ihmiset katsoivat, että mitähän se tapahtuu. Mutta täällä touhuttiin, Mikko oli tietysti paljon mukana, mutta sitten kun Mikko halusi Kuorikosen Järille jättää työrauhan, niin Jari ja lähinnä minä taisin olla tiiliä kantamassa sitten assistenttina. Tammikuu oli Jari aikaa, sitten hän teki tämän takaa ja siitä pitää kertoa kyllä. Tuo takka on niin kuin millilleen se, mikä oli vanha takka ja piirustuksia tietenkin ollut missään, mutta kuinka ollakaan, niin nostetaan taas hattua yhdelle ihmiselle. Risto Känselä oli ihan asian harrastuksesta. Hän oli piirtänyt ruutupaperille tuon takaan niin kuin kaikki mitat. Joka ainoa sentilleen, joka kulman. Ja kaikki mitat, sillä on monta kulmaa. Että kuinka pitkä tuonne ja tuonne. Ja hän oli 2 päivää täällä, ihan vapaaehtoisesti tehnyt sen muutama vuosi sitten. Sitten Kivelä Matti, joka on mun serkkuni ja vainaa nyt, mutta Matti oli 2006 vuonna kuvannut tämän. Hän oli ottanut kuvia ja sitten mä keksin, että mä otin sen Matin ottaman kuvan tuosta takasta. Ja siihen piirrettiin ne Riston tekemät kaikki mitat. Ja se oli seinällä se yksi ainoa kuva ja Kuorikosken Jari katteli siitä aina ja sitten mittaili vähän ja taas heitti tiiliä siihen. Ja siinä saa olla 2 miestä parhaimmillaan kantamassa Jarille tiiliä, kun se pisti niitä paikalle. Ja siinä se on ja minusta se on aivan loistava taidenäite kyllä. Ja siihen se tuli. Tämä vain niin kuin esimerkkinä, että miten perinnerakentamista voidaan tehdä. Kerro nyt sitä Hellasta vielä sen tarinaa. Joo, me luultiin, että se vanha Hella, joka oli Högforsin Siro 501, niin että siitä tulee jotakin, mutta siitä ei ollut, se oli ihan mätä. Niin sitten Kaisalnan mies kovan netissä tutkimaan kaikkia asioita, niin hän sanoi, että niitä löytyy käytettyä. Hän etsii kyllä. Ne löytyi Tampereelta kaveri, joka myi 420 tämmöistä. Ja hän sanoi heti, että hae pois se äkkiä. Ja hän haki sen sieltä Tampereelta. Ja me pantiin kuitti sitten sinne ELY-keskukseen tietenkin prosessiin. Että tämmöinen Hella Siro 501, se on käytetty, mutta ei sitä usko. Ja niin mä mietin, että mikä onko rahat ei tipu meidän tilille, että on maksettu tämä ja muuta. Niin ELY-keskus ilmoitti, että heidän sääntöjen mukaan kaikki pitää olla uutta, mitä hankitaan.
Joo. No sitten niin, se olisi jääty sitten siihen kituttamaan, se joutui itse maksamaan vahinko, mutta niin, Pirkko Järvelä, joka on Rennundin museon amanuissi, niin hän sitten lähetti kirjeen Ely-keskukselle, että sattuiko lukemaan, että tehdään museota, että museollisessa rakennuksessa yritetään jäljitellä vanhoja. Sen jälkeen kuului mitään, mutta rahat tuli. Joo. Sitten täällä on paljon tämmöisiä hyviä esineitä ja jos on kaikilla historiaa, mutta aika paljon jouduttiin antiikkiliikkeestä hankkimaan, mutta tämä pitää ihan kertoa erikseen, kun se on kiva ja hauska. Niin tämä muurilta ei löytynyt rahaa eikä mitään kolikkoja eikä aarteita, mutta kun me moukaroitiin sitä vanhaa muuria alas, niin löytyi sellainen vanha lusikka. Ikivanha lusikka kaamessa kunnossa. Ja siinä oli hirmuinen puhdistaminen. Sitten se viime syksynä yläkerrassa pengottiin vanhoja, siellä yhden lattian alla oli semmoista kaikenlaista roinaa. Ja näyttää äkkipäältä ihan joutamaan päivästä roinalta. Sieltä löytyy kirjeitä ja aineita. Ja muutama kirja on tallessa ja ainekirjoitus, vanha lusikka. Mä epäilen, että Anneli täsi on kirjoittanut tämän. Joo, sä et muista ja äiti ei varmaan. Ja sitten hän kertoo, että äidilläni on vanha lusikka. Hän on saanut Puumalasta, Lautamiehen talosta, Kaaperialle Puumalalta. Ja hän on taas sen antanut sitten Vävylleen, Kuosjärvelle ja niin poispäin ja niin poispäin. Ja niin sitten tämä vanha emäntä ei ollut suostunut sitä käyttämään lääkelusikkana enää, kun se epäili, että siinä leviää keuhkotaan. Ja se oli kuitenkin sitten laitettu. Tämä tarina on kerrottu tässä kirjeessä, aineissa. Minusta oikein hyvä esimerkki. Ja mummuhan oli siis rahkosia ja Puumalan Lautamiehen talossa oli ollut lapsuudessa ja siellä syntynyt. Eli siinä mielessä hyvä tarina. Vaarista sen verran tuo Nukke kaikkia kiinnostaa, että mistä ihmeestä tämmöinen taiteilija löytyy. Siinäkin on, täällä, jos jaksatte kuunnella. Joo, tekee mieli kahvia. Ja eihän tässä ole 45 minuuttia vasta tilaisuus kestänyt, eikö se tunti pitää kestää ennen kuin kahvia. No niin, kirkossakin ollaan tuntia, sitten kahvilla. Niin, että mistä tuommoinen Nukke ja kuka tämmöinen taiteilija on? Niin tarina on se, että mä yritin löytää sen. Mä olin saanut päähän, että semmoinen pitäisi saada. Että se on elävyttää museokäyntiä ja ihmisten, että se rupeaa elämään ja niin poispäin. Ja en mä nyt sen enempää. Tämmöisiä on tehty muuallakin. Ja niin mä etsin sitten semmoista tekijää ja löysin Helsingistä yhden tyypin, joka tarjosi, että joo, hän on kovasti innostunut, että noin 7 000 € maksaisi tämmöisen tehdä. Mä sanoin, että no sitten katsotaan, jos löytyisi joku halvempi. Tai en mä muista, miten mä kohtaisesti vastata. Sitten mä hommasin, että yksi semmoinen kuin Sanna Veisteensaari, Metelistä syntyisin Lohteella asuva. Hän oli pannut johonkin tuommoisia tonttukujia ja isoja semmoisia huopatonttuja ja muita. Mä ajattelin, että kysynpä häneltä ja hän sitten hän tulee näyttämään minkälaisia tonttuja ja hän tuli joulualla tähän ja vei sitä isoa, tämän kokoista joulupukkia, huopaton joulupukkia. Hän oli autossa, istui siellä takapenkillä turvavyössä se joulupukki. Hän ei uskalla ruveta tämmöistä kraataria tekemään, mutta tämmöisiä nyt osaa ja muuta. Siinä ovessa sitten, että voi harmi, että et uskalla, niin se mies sanoi, että hän on lukenut lehdestä, että Kalajoella on semmoinen ihminen, joka tekee vähän toisella tekniikalla semmoisia huopatöitä. Ja se on tehnyt Timo Soinista ja Paavo Väärys, niin näköisiä tämmöisiä tämän kokoisia. Aina sanoo. Joo, mutta hän ei muista sen nimeä. Ja sitten mä rupesin selvittää ja soitinkin Kalajokilaaksoon lehdelle, että teillä on ollut juttu tämmöisestä, että muistatteko, ei he muista muuta kuin, että on ollut juttu, mutta kuka se on. Ja siinä oli aika metsästäminen ja löytyi nimi, Elisa Kärjä. Ja mä otin yhteyttä ja hän on seurakunnan tämmöinen päiväkerho-ohjaaja ammatilta. Joo, kyllä hän on tämmöisiä tehnyt. Hän on ollut näyttelykin yksi Kalajoella. Tässä sanottiin, että se teki sitten kraatarinukeja.
niin, no, hän voisi miettiä. Ja mä lähetin kuvia Ottovaarista sitten hänelle muutama ja teepä tämmönen. Ja siitä on reilu kuukausi, kun hän oli saanut sen valmiiksi ja käytiin Kaisalan kanssa siellä Kalajoella ja todettiin, että hyvä on ja niin tuoppa tänne. Ja niin hän kaappasi sitten Oton mukaansa ja toi pari viikkoa sitten tänne sitten istumaan tuonne. Ja se oli hauska tapahtuma. Tuollahan on sitten semmoisia sattumia myöskin, että kuinka ollakaan, niin joku kaustalaiset muistaa ne Onnella huutokaupan. Siitä onko sitä 4 vuotta pian. Niin siellä Onnellassa koko päivän kesti huutokauppa. Niin siellä jo huomattiin, niin siellä myytiin kraatari Oton kaavoja. Siellä on oikein kirjoitettu, että Otto teki Antille kaavat ja niitä kaavakääröjä on tuolla Piirongilla. Eli ne löytyi sieltä. Ja tuo takki, joka roikkuu tuossa ovella, niin se on Oton tekemä naisten. Katriinalle tehnyt ja niin poispäin. Ja ei ole 1 eikä 2 ihmistä, jotka on käynyt tässä ja sanonut, että kyllä minäkin muistan, kun otti minusta mittaa. Ja se on niin kuin, todella semmoinen kamari, jossa on paljon austilaiset käyneet. Ja Ottohan oli semmoinen hiljainen, myhäilijä ja rauhallinen ihminen. Ja varmaankin hyvin suosittu. Hän oli myöskin innokas urheilumies ja siellä on kuva muun muassa semmoinen, jossa hän on palkintojen kanssa ja Väinöveljen kanssa sitten siellä se on kuvattu tässä Kraatarin pihalla. No sitten tuo kamari, niin me pyhitettiin semmoiseksi niin morsiuskamariksi. Sinne pantiin nämä Annikin ja äidin ja Anneli Ailin ja Ahdin koko sisarusparven hääkuvat ja vähän rekvisiittaa, siellä on vaunuja ja sen sellaisia. Muun muassa ne vaunut kaikki, että oliko siellä tämmöiset vaunut. Katsokaa valokuvaa, missä Anna-Liisa keinuttaa pientä esterityttöä, niin se on ihan niin melkein yksi yhteen tuo vaunun tapainen. Että sen takia siellä on nuo. Ja Anna-Liisa Finnilä, joka on kotiseutuyhdistyksen puheenjohtaja, hän on ollut tässä aktiivisesti mukana. Hän on kutonut muun muassa ihan uudet matot, jotka on minusta aivan loistavat ja sopii tänne hienosti. Ja tiesi kyllä sanomasta nimensä, mutta mä nyt kunnia sille, joka kuuluu, että ne on mitä tahansa mattoja. Ja Anna-Liisa myöskin lahjoitti tuon sivusta vedettävän tänne. Kun haettiin Pelimantelutalosta, hän sanoi, että se on hänen, mutta hän ei halua, kun Pelimantelussa juopot nukkuu siellä. Se on parempi täällä. Sitten Anna-Liisa myöskin oli saanut Ulla Kotilaiselta, joku tietää, kuka on Ulla Kotilainen. Onko hän jotain Finnilän sukua, niin Vantaalta, niin lahjoitti tämän musta tulppani ryijyn tuonne, joka on tosi hyvä ja kaunis ja lämmin ja sen sellaista. Että täällä on lahjoituksia, mutta paljon on niin kerätty antiikkiliikkeestäkin muun muassa tämmöisiä lamppuja ja tämä pöytä. Tässä aikanaan tämmöinen pöytä, mutta ei ollut tallessa enää. Ja tuo Polsusta Vetelistä Esa Polso, joka on aivan loistava huonekalujen entisöi. Hän sitten on tämä entisöi tämä lautaskaapin, joka on sieltä kotoisin Polsusta, että se ei ole kraatari alkuperäisiä. Mutta täällä on sitten tosiaan Askon puimahuoneesta vai mikä huone se oli, niin tämä lattialankku, mikä on täällä, katsokaa, se on varmaan 200 vuotta vanhaa lankkua, jos ei vielä vanhempaa. Ja löytyi sieltä Virkkalasta ja niin poispäin. Että tämmöisiä kivoja, että mä oon yritetty panna niinku aitoa, mutta sitten kun ei ole aitoa, niin ei ole, niin tässä on uutta Kyverevin Ponttisen sahan lankkua, joka on tässä sitten jouduttu tähän panemaan. Mutta tätä vanhaa lankkua oli sen verran, että tuonne vinttiin saatiin sitten semmoinen mallikäytävä. Ja se on oikein Mikon taidonnäyte, se koko vinttikavari ja koko avovintti ja se lattiasto. Kaikki on niin semmoista, että sieltä täältä kerättyä. Timmerpakan talosta löytyi muutama lankku ja sieltä oli mistä Virkkalasta ja kerättiin ja kaikki on vanhaa, mutta kyllä on niin. Ja siellä on semmoista halkastua kuusia, julkua niin kuin sanotaan, niin siellä oli raatarilta otettua semmoista niin kuin välikaton materiaalia. Se pantiin sitäkin sinne nähtäväksi.
Sitten siellä on meidän helmemme oikein täällä niin vinttikamarissa, niin, joka on täällä päädyssä, niin siellä on siellä mennäänkin sitten sodan jälkeisen aikaa, 50-luvun aikaan. Ja silloin Annikki nuorena neitokaisena siellä kuunteli Olavi Virtaa ja Metrotyttöjä ja löysi sitten jossain vaiheessa Matinkin, joka sitten sinne asettui. Porin Mattia ei laitettu, se oli sitten lämmityslaitteena siellä, mutta sitä me ei viititty laittaa sitten sinne. Tehtiin semmoinen, käykää siellä ihmeessä, siellä on yksi pikku yllätyskin kukaan, mutta saatte itse sen kokea. Ja tehdäänkö niin, että jaetaan niin kuin vähän porukkaa. Et sinne sopivasti ehkä puolet porukasta ja toista alkaa kahvit ja sitten pikkusen, eihän sitä voi nyt niin tarkkaan, mutta ei kaikki hyökkää tähän kahvikimppuun yhtä aikaa, jos kestätte. Porstuasta sen verran vielä tuosta hienosta hirsiseinästä. Se on ainoa paikka, missä meillä on hirsiseinää jäljellä. Ei ole voinut ajatellakaan, että niitä olisi voinut niin kuin millään tavalla puhdistaa ja tehdä. Ensinnäkin huonoja hirsiä, mutkaisia seiniä, täynnä nauloja, kartanauloja, hirmuinen määrä, vaikka 1 000 000 kartanaulaa näissä seinissä. Ei tästä olisi tullut mitään, jos olisi yritetty pitää niin kuin tästä hirsiseinää. Mutta sitten kun huomattiin, että täällähän ei koskaan ollut hirsiseinää, kun täällä on ollut aina tapetit. Niin kuin mä kerroin, 1889 oli ainakin ollut tapetit. Vaikka sanomalehtiä käytetty, mutta sitten tämä sininen oli se, niin kuin se ensimmäinen, mistä löytyy. Ja tosiaan katsokaa näitä tapettimalleja, niin näette minkälaista niitä on ja haettu sitten malleja. Tässä näissä 2 päätykamarissa on suomalaisen tapettimalleista malleista. Tässä on Ruotsista löytyy tämmöinen punainen kaunis malli ja sitten tuolla on Ruotsista tuo. Mutta tuohon jätettiin hirsiseinä tuohon porstuaan ja siellä on vaarisukset ja vaari hiitelee Virkkala-Arvi Tikasparsojen jäällä siellä tässä taulussa ja niin poispäin. Siinä oli separaattori, koska raatorilla oli aina 2 lehmänkantturaa. Ja sen takia me hankittiin se separaattori, mutta se ei oikein tuohon nyt mahu. Mä en tiedä, miten se ennen mahtui. Annikin, kerro sinä, miten ne mahtui. Joo, niin se vaan oli. Mäkin muistan, olin kirnuamassa siinä. Mutta sen takia hommattiin maitolaituri ja se on niin kuin näitte, se on vähän vaiheessa vielä, mutta se on ihan oikealla paikalla, mutta Timo maalasi se justiin tänä päivänä valmiiksi. Ja se on siinä sitten muistuttamassa siitä, että ei siinä kraatarihommilla tienattu leipää ihan kokonaan, että tarvittiin kuitenkin pari lehmää ja pari hehtaaria peltoa ja jossa oli sitten ohraa ja heinää ja niin poispäin. Ja kanojakin taisi olla joskus, eikö niin? Eikö se ollutkin kanoja? Ei minä muista. Eit muista, joo. No sen verran vielä, että Kaustisen kotiseutuaiheesta kirjallisuutta, kaikenlaista on täällä, ja Virkkala-aiheesta, Tapi Virkkalasta on, ja kaikki mitä minä löysin niin kuin hänen kirjallisuuttaan, että täällä voi niin kuin perehtyä semmoiseen ihan rauhassa ja kuunnella kellon tikitystä. Sitten tuosta vierestä rakennuksesta, se on tehty, paitsi tietenkin, että tarvitaan vessa, niin sitten ajateltiin, että on se vähän pöllön näköinen, että siinä on joku pajama, että eiköhän tehdä siihen saman tien. Ja, niin vähän muutakin. Ja sitten kun ajateltiin, että Tapio Virkkalan elämäntyötä voisi niin tuoda esille sitten, niin meillä oli näitä Rosenthal-Poslinia, josta saatte kohta juoda kahvia. Tämä Tapion hienoa Rosenthal-Poslinia, jota ei oikeastaan mistään muualta saakaan tuommoisia määriä näkään, koska sitä ei Suomessa juurikaan olekaan. Mutta täälläpä on. Että nauttikaa nyt sitten siitä. Niin siellä on vähän esillä sitten. Siellä on pari vitriiniä. Mä ostin Kellosepältä semmoisia vanhoja vitriiniä. Siihen kivasti sai mukavan näyttelyn. Ja siinä on joku taiteilija voi sitten esittää jotain töitänsä siellä joskus ja voi työnäytöksiä vaikka mitä. Siinä on pikku myymälä ja 4H-kerho, Kaustisen 4H tulee tänä kesänä pitämään semmoista kesäkahvilaa siinä. Ja siinä voi terassilla käydä kahvilaa. Ja sitten meillä on siinä yksiö, mutta se on nyt kiinni, kun siellä on 4H valmistelee niitä hommiansa.
ei pääse katsomaan, mutta jos joku tietää hyvän maksukykyisen vuokralaisen, niin olla kiitollinen. No niin, nyt on sopiva hetki lopettaa tämä jaaritus ja kysykää lisää. Valitkaa itse, kuka haluaa. Siellä on Miiri Kahvien, Kaarina ja Marja-Leena ja Marju Saari, Kaarina Kivelä auttavat kahvissa ja karanssissa.